Moi. Tällä hetkellä, kun nauhoitamme tätä BenTVtä, Yhdysvaltain ulkoministeri Blinken puhuu Helsingissä Ukrainasta. Aivan upeeta, että NATO-maa Suomessa on nyt vierailla Yhdysvaltain ulkoministeri. Ukrainalaiset droonit on lentäneet Moskovan yllä. Venäjän mielestä tämä on terrorismia. No jos nämä ovat terrorismia, niin mitä on se, kun Venäjä ampuu kymmeniä ohjuksia ja drooneja Ukrainan pääkaupunkiin ja muihin kaupunkeihin, tappaa naisia, lapsia, muita siviilejä? Suomen presidentti Niinistö on Brasiliassa. Brasilia on sellainen maa, että se on ollut vähän aidalla tässä Ukrainan konfliktissa, vaikka nyt Lula näköjään tuomitsikin Venäjän hyökkäyksen. Eihän Venäjän hyökkäystä enää puolusta kuin nämä suomalaisen vasemmiston vanhat suosikkivaltiot, Nicaragua, Syyria ja niin edelleen. Mutta kyllä Brasiliakin on siinä kahden vaiheella. En ymmärrä sitä. Kansainväliset konfliktit on yleensä sellaisia, että ne ei ole mustavalkoisia. On puolensa ja puolensa. Mutta tämä Venäjän raakalaismainen ja rikollinen hyökkäys naapurinsa kimppuun ja siellä tekemät kauhistuttavat sotarikokset, tämä on täysin yksiselitteinen asia. Ei ole mielestäni mitään argumenttia, joka puolustaisi sitä, että Venäjä rikkoo kaikki sopimuksensa, hyökkää brutaalilla tavalla naapurinsa kimppuun. Tuhoaa, tappaa, raiskaa, kiduttaa. Hallitusneuvottelut jatkuvat. Muutama asia. Ensinnäkin, eri hallituksissa on eri asiat, jotka pitävät puolueita yhdessä. On syytä hyvin selvästi sanoa, että tällä hallituksella, joka toivottavasti tältä pohjalta syntyy, ei ole mitään yhteistä arvopohjaa. Se, mikä pitää tämän hallituksen yhdessä, on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen. Voitte oudoksua tätä puhetta, koska hallitus joutuu tekemään paljon ikäviä päätöksiä. Mutta tosiasia on se, että Marinin vasemmistohallituksen jäljiltä tämän maan velkaantumistilanne ja vauhti on katastrofaalinen ja monet tärkeät palvelut, kuten sosiaali- ja terveyspalvelut, peruskoulu ja niin edelleen, ovat aivan järkyttävässä tilassa. Eli tämän hallituksen tehtävänä on pelastaa suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Esillä olevista asioista, mitä on julkisuudessa selostettu, niin työperäinen maahanmuutto jatkuu ja tämä tulorajan hienoinen nosto ei tarkoita tilanteen vaikeutumista, kun samalla kuitenkin pyritään prosesseja sujuvoittamaan. Humanitaarisen puolelta niin on aivan selvää ja on ollut koko ajan aivan selvää, että ratkaisut tehdään siltä pohjalta, että kunnioitetaan Suomen solmimia kansainvälisiä sopimuksia ja totta kai kunnioitetaan omaa perustuslakiamme. Tänään perjantaina Yleisradio tiesi kertoa työelämäpöydästä asioita. Todettakoon niistä, että varsinaiseen lakko-oikeuteen, eli siihen, että työntekijäpuoli saa lakkoilla omien työehtojensa puolesta, ei tietenkään olla puuttumassa. Mutta tämän hetken lainsäädäntö Suomessa on sellainen, että vaikka sulla olisi voimassa työehtosopimus ja vaikka olisit siis työntekijäpuoli sitoutunut työrauhaan, niin Suomessa tänä päivänä saa mennä poliittiseen lakkoon. Eli saa lakkoilla vaikkapa USA:n hallitusta vastaan, niin kuin minun nuoruudessani, tai vaikka Suomen hallitusta vastaan. Täysin ulkopuolinen työnantaja, siis kiistalle ja aiheelle ulkopuolinen työnantaja ja hänen asiakkaansa joutuu kärsimään. Eihän tämä voi olla oikein. Siinä tarvitaan rajoituksia. Toinen, mikä on tänä päivänä mahdollista ja laillista, on se, että vaikka on olemassa sillä työpaikalla voimassa oleva työehtosopimus, jossa työntekijä osapuoli on sitoutunut työrauhaan, niin voi mennä lakkoon kaverin työehtosopimuksen puolesta. Eli siellä on kiista, ei ole tessiä, niin voi mennä myötätuntolakkoon. Ja taas ulkopuolinen kiistalle ulkopuolinen työnantaja ja sen asiakkaat pannaan kärsimään. Myös tässä tarvitaan rajoituksia. Sitten on erikseen nämä laittomat lakot ja niihin liittyvät sanktiot, lakkosakot muun muassa,
ja niiden tarkastelu on tietysti paikallaan, kuten Yleisradio tänään tiesi kertoa. Ja lopuksi vähän rautalankaa. Kuten julkisuudessa on kerrottu, hallitusneuvotteluissa tehdään säästöjä vähän kaikkialle, myös kehitysyhteistyöhön. Otetaan fiktiivinen esimerkki, että hallitus päättäisi, että kehitysyhteistyöstä säästetään eli leikataan 100 miljoonaa. Mitä se tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että kun puhutaan 4 vuodesta, niin ekana vuonna 25 miljoonaa, tokana vuonna 25 miljoonaa ja niin edelleen, jolloin 4 vuodessa olisi säästetty 100 miljoonaa? Ei tarkoita, vaan se tarkoittaa sitä, että kun on kyse pysyvästä menosta, eli kehitysyhteistyömenoja maksetaan joka vuosi, niin vuoden 27 tasossa, vuositasolla, siis poikkileikkaustilanteessa, käytetään 100 miljoonaa euroa vähemmän siihen kehitysyhteistyöhön. Siis kyse ei ole kumulatiivisesta luvusta, vaan poikkileikkaustilanteessa 100 miljoonaa euroa vähemmän, jos nyt käytetään fiktiivistä lukua 100 miljoonaa euroa. Ja tämä on tärkeää ymmärtää. Siis ei lasketa yhteen eri vuosien säästöjä, vaan mikä on vuositasolla se säästö. Millaisilla portailla sitten siihen mennään, vai mennäänkö portailla ollenkaan vai suoraan siihen, se on sitten toinen juttu. Mutta tätä tarkoittaa, kun puhutaan näistä säästöluvuista. Tämä oli tällä kertaa VenTVstä. Ei muuta. Oikein hyvää viikonloppua ja kaikille uusille ylioppilaille ja muille, jotka nyt valmistuvat erilaisista oppilaitoksista, niin parhaimmat onnitteluni. Moikka! Thank you.